aikaa. Mitä Vertti? Mä haluan tommosen samanlaisen kynän kuin tuolla miehellä. Ja mikä tuo on? No toi on tommonen muistinmenetyskynä. Vai muistinmenetyskynä? Please, isä, mä haluan tollasen Jouko, please. Kuule Vertti, tuollaisia ei saa mistään kaupoista. No mut mistä toi setä on sitten saanut ton? Please, isä, mä haluan tollasen. Toisaalta, isä vois rakentaa sinulle semmoisen. Yeah! Isä menee nyt suunnittelemaan sitä tänne vaatehuoneeseen. Mistä mulla on kynä? Moro isä Veikka. Vertti, oot sä lähes johonkin juhliin vai? En kun mä oon Men in Black. Isä, onks mun muistinmenetyskynä valmis? Joo, juu. Nyt näyttää olevan valmista. Oikeesti? Tässä on kuule sinulle ihka-aito. Ihka oikee? Muistinmenetyskynä. Ole hyvä. Wow! Ahaa! Vau, sait sä Vertti muistinmenetyskynän. Vois mä nyt testaa tätä? Niin, ai niin. Tarvitset myös suojalasit nimittäin, et halua menettää omaa muistiasi. Minkä takia noi on pinkit? No, tämä on uudempi versio, ne mustat on huono. Paremmat versiot! Ole hyvä. Wow! Voidaanko nyt isä please testaa tätä? Mä en halus menettää mun muistia. Niin, pitäisköhän meidän testata sitä? No okei sitten. Noniin, sanokaa hyvästi muistillenne. Oi, mitä? Mä en muista mitään! Mitä? Missä mä oon? Miksi sulla on Vertti tollanen asu päällä? Mitä? Mä en muista mitään! Mitä tää tapaa? Sä muista? Isä! Iso Veikka! Wow! Nyt mä tiedän mitä mä tein Iso Veikka sulle. No mitä? Sä oot aika siima. Vertti ei saa haukkua Iso Veikka. Mitä sä just sanoit? Mitä tapahtuu? Ihan paras laite. Olit sä sanomassa jotain? Ei mitään. Mä menen testaa tätä äitiä seuraavaksi. Joo, me testaa äiti. Mitä sä menet testaa? Me ei muista mitään. Äiti! No mitä Vertti? Pitäisikö? Ihanaa asu sinulla. Mitäs? Ei meidän tarvitse. Tästä tulee hauskaa. No onpas siinä herrasmies. Mitä? Voinko mä saada karkkia? No. Et saa. Sä Vertti tiedät, että meillä on karkkipäivä. Okei. Ja se ei oo tänään. Ei oo tänään. Mä kysyn sit uudestaan. Tän avulla. Oi, Mitäs mun pitää tämmöistä ääntä? wow, tää on voimakkaampi. Yhteenkuulosta moro. Wow. Äiti, No mitä kulta? mulla on yksi kysymys, äiti. Onpas sinulla ihana asu. Kiitti. Mä oon Men in Black. Onks me äiti buranaa? Mua sattuu jostain ihan sikan päähän. Ei terve. Pitää mennä kyllä päiväunille. Kyllä rankka työpäivä selkeästi. Oliko sulla jotain asiaa? Oisko mahdollista saada karkkia, jos pyydän oikein kauniisti? Eihän meillä ole karkkipäivää. Et saa. Sä tiedät, että tämmöistä asioista ei jutella. Lauantaisin on karkkipäivä ja sillä siisti. Mä kysyn sitten uudestaan. Muistinmenetyskynä. Hetki. Mitä sulla on Vertti päällä? Kulta. Oi ihana asu. Mitä? Mä oon Men in Black. Mitä? Voisis me please saada karkkia, kun mä sain matematiikan kokeesta 10. No. Et saa. Vertti sä tiedät, että tämmöistä asioista ei jutella. Mitä jos mä kerron salaisuuden Iso Veikasta, niin saas mä karkkia? Ei vaikka mikä olisi. Mä oon Men in Black. Meillä on lauantaisin karkkipäivä. Mä oon siivonut huoneen Mitä sulla on Vertti päällä? ja auttanut Iso Veikkaakin läksyissä. No, et saa. Et tietenkään saa. Miks? Mitä? Tää kestas. Mä kysyn uudestaan. Mitä kysyt uudelleen? Mikä paikkansa? Onko sulla ihana asu? Saas mä karkkia? Näistä ei edes jutella. Voisinko mä... Ei jutella näistä. Mitä Vertti? Mistä haluat jutella? Mulla olisi yksi kysymys, että... Mitä? Vertti, odota. Älä... Mitä? Mitä? Isän pitää katsoa sitä kynää. Siinä saattaa olla toi akku lopussa. Näytäpä sitä. Okei. Kato vaan. Kiitos. Ja annatko itse asiassa samalla ne suojalasit? Mä katon, että onko niissäkin toi akku loppu. Onks niissä jotain vialla? Noniin, ja nyt loppuu tää pelleily. Mitä? Jarkko, sinä näytät aika veikeältä tuossa. Sanoitko sä, Jarkko, jotain? Ei mitään. Sanoin vaan, että heitän tän kynän roskiin. Jaha. Miksi mulla on tällainen asu? No, minä jatkan. Minun piti... Toisaalta. No heipä hei kulta. No hei. Tänään on ollut aika pitkä ja rankka päivä. No niin on. Joten mietin vaan, että miten olisi tänään pikkuset. Kulta, mua väsyttää nyt. Mä en pysty. No hei kulta. Anteeksi, olitko sanomassa jotain? Mietin vaan tässä, että kerrankin olisi nuo lapset mennyt ajoissa nukkumaan, niin nythän olisi meillä aikaa. Kulta, mun päätä särkee. Anteeksi. Mitä
Mitä sulla oli asiaa? Ei, mietin vaan tossa, että voisin huomenna kelasin vähän imuroida ja tommosta, niin olisiko jotain toiveita? Lopeta. Tuu tänne sieltä.